kiinnostaisi biokemia ja geenitekniikan puoli, jossa sitten tehdään just näitä kokeellisia ja näytetään ihmisen genomia eli niin kuin perimää ja muuta tämmöistä vielä vähän tuntemattomia alueita. Laboratontiksi opiskelu vaatii tarkkuutta ja käytännönläheisyyttä, kätevyyttä. Henkilökohtaisesti minua kiinnostaa rikostekninen laboratorio, mutta en ole poissulkenut mitään geeniperimätutkintaa enkä muitakaan aloja, mihin on mahdollista päätyä. Sopii kaikilla, jolla on tietenkin tällaista loogista päättelykykyä ja kuten sanoin, kärsivällisyyttä. Täällä on parasta, kivat maikat ja ennen kaikkea hyvää ruokaa tietenkin. No, mun mielestä parasta on se, että jos pääsee tekemään jotain, esimerkiksi laboratorioissa, kun pääsee katsomaan niitä reaktioita. Ja ehkä kivointa on se, kun niihin reaktioihin saa sen värin vielä, että näkee, että siinä tapahtuu jotain.